15 joukkoon, eli paransi kierros kierrokselta paranee. Ja Ahonen on tämän asian myöskin itse myöntänyt, josko nyt sitten lähtisi jälleen kohti ylevämpiä mittoja Ahonen ensimmäisen kierroksen hyppyynsä. Toni sanoo ai ai tässä kohtaa ja Ahonen pyörittää päätään. Miksi? Ei ollut nyt ihan malttia Jannella tehdä sitä liikettä. Vähän siihen perisyntiin Janne sortui tässä, että aika selkeä rytmivika tuli tuonne keulalle. Lähti pyörii taas sillä tavalla, että toi takapuoli edellä selkä pyöristyi ja lähti pyörimään niin kuin yli tosta ton polven liian voimakkaasti eteenpäin. Että Janne ei pystynyt vaan nyt käyttämään sitä vahvuutta, mikä Jannella on. Se on yleensä se pitkä, tehokas ponnistusliike. Nyt siitä tuli vähän liikakaatuminen.